niin, sateisen ja pilvisen päivän ratoksi voitaisiin katsoa yksi kuva. Tässä on muuten erittäin hyvä divaari. Kannattaa pistäytyä, jos joskus haluaa. Eli tänään voitaisiin katsoa toinen kuva 20 kuvasta. Ja en näytä kuvia niinkään missään tietyssä järjestyksessä, vaan katsotaan ihan fiilispohjalta kuvia. Seuraava kuva näyttää tältä. Se on kuvattu hautausmaalla. Kingdomin hautausmaalla on haudattu useita satoja, ellei tuhansia Ebolaan kuolleita. Ja tässä on pieni osa hautausmaasta ja se kuvan takana hautausmaa leviää isolle alueelle, joka on täynnä vierivireen haudattuja ruumiita. Tätä osaa hautausmaasta laajennetaan tuonne kaatopaikan suuntaan, kuten huomaatte kaivinkoneista ja muusta työkoneista. Tarkoitus on valaa tuohon hautojen päälle iso betonilaatta, jotta hautarauha säilyisi. Tuolta takaa, mistä savu nousee, sijaitsee Money State-poikien katos, jossa pojat asuvat. Tosiaan, koska hautausmaata laajennetaan siihen suuntaan ja jätekasoja pukataan tuonne perälle, niin näin ollen pojatkin joutuvat etsimään uutta asuinaluetta, ja joka on tuonut sitten aika paljon ongelmia myös yhteisössä, ja se tulee vaikuttaa kyllä useampaan sataan ihmiseen tämä muutos täällä hautausmaalla. Eli tämän näköinen kuva oli tällä kertaa. Tähän loppuun vielä tämmöinen mielenkiintoinen yksityiskohta kaupungin hulinasta. Yeah.